Joo. Voi hitto. Voi hitto. Voi hitto. Niin. Kaikki hyvin. Kaikki hyvin. Niin. Kaksi jännää olko. Oi vitsi, Sannilla on ainakin ihan tosi. Sanni! Oi. Ei pissaa tarvitse. Terve. Mitäs siellä on, mitä? Mitäs siellä on? Siellä on pieniä eläimiä. Ne tuli morjesta tänne. Niin laittaa niille myös vettä. Joo. Mitäs siellä Sanni? Vaan niin paljon kivempi kuin tässä olisi tätä. Olisi tuo sellainen kiinteä toi alaosa, ettei ne työntäisi tassuja tuonne. Oi hyvänen aika, onpas jännä. Onpas jännä. Onpas te nyt morjestaan meitä. Oh. Halle ei lähde mistään, Halle ei lähde jännä. Minä sen kusen siivoon nyt. No tässä sitten.